No niin, rakennetaan ensin talo. Ja tässä on tontti ja tarvitaan tontille keskipiste. Laitetaan ensin kahtia. Avataan se. Laitetaan toisinpäin kahtia. Noin. Ja sitten merkitään se keskikohta, niin näkee sen paremmin, missä se on. Sitten tehdään sille talolle ekana katto. Ja toinen puoli katosta. Ja tämä kulma on se tarkka kulma. Se tulee näkyviin valmiissa. Sitten taitetaan lattia. Ja liimataan lattian kulmat. Eli tuo kulma ja tuo kulma liimataan kiinni. Sitten tehdään seinät. Noin, toinen seinä. Noin. Sitten perhe kasvaa. Tehdään isompi talo näin. Ja sitten tulee energiansäästö. Ja lattia nostettiin tuonne kattoon. Ja sitten tulee sisustusvaihe niin, että täällä oleva kulma ja vastakkainen kulma pysyy paikallaan. Täällä on lamppu ja se vastakkainen kulma on tuolla. Eli tuo ja tuo pysyy paikallaan. Ja täällä ilmassa oleva, tuolta oleva kulma siirtyy tuohon keskelle. Noin. Ja sitten se jatkuu tänne suoraan alas. Ja täällä oleva kulma tulee tuohon keskipisteeseen. Noin. Ja taas samalla lailla lamppu paikallaan, vastakkainen kulma paikallaan ja ilmassa oleva kulma tuohon keskelle. Näin. Ja näitä tarvitaan 12. Ja tässä on valmiina. Eli yhteen renkaaseen 6 ja toiseen renkaaseen 6. Ja nämä liimataan toisiinsa kiinni täältä alaosaltaan. Tuota yläosaa ei saa liimata, koska se aukeaa sieltä sitten siinä tähden aukeamisvaiheessa. Eli pistetään 2 vastakkain. Ja liimaus. Ja pistetään pienellä nipsillä kiinni. Eli tuo yläosa pitää jäädä liimaamatta. Ja 6 kappaletta näitä toisiinsa kiinni. Ja sen jälkeen kun ne on liimattu, otetaan nipsi pois. Noin. Käännetään toinen näistä tähdistä ylös alasi. Ja nämä liimataan toisiinsa kiinni tältä isolta alueelta. Noin. Ja pistetään sakarat vastakkain. Ja nipsillä kiinni. Ja pistetään tuolta sisäpuolelta samalta kohdalta myös nipsillä kiinni. Ja tällä tavalla jokainen kohta erikseen. Tässä.